puheessa. Ja tässä kun ajatellaan, että käytän tämmöistä otsikkoa, että joulu kun ääretön syntyi äärelliseksi, voi sanoa ryppyiseksi, pieneksi, semmoiseksi heikoksi vauvaksi. Usein kun katsotaan jotain kuvia, missä näkyy Jeesus lapsi, niin mä en tiedä sitten, että oliko Jeesus jo valmiiksi semmoinen vuoden vanha vai puolen vuoden vanha, koska kun meidän lapset syntyi, niin ne oli semmoisia ihan pieniä ryppyisiä vauvoja. No, rukoillaan aluksi. Kiitos Isä Jumala, että sinä olet lähettänyt poikasi meille, että meillä jokaisella on iankaikkinen elämä, mahdollisuus siihen. Ja me pyydämme, että aukaiset meidän korvat taas kuulemaan sen, mitä sinä erityisesti haluat minulle ja meille kaikille sanoa henkilökohtaisesti siinä tilanteessa, missä kukin meistä on tällä hetkellä elämässä. Tätä me rukoillaan Jeesuksen nimessä. No, tänään, niin kuin tapaninpäivänä tai joulupäivän jälkeisenä päivänä, on loistava tilaisuus yhdistää nämä joulun tapahtumat. Tarkastelemalla Jeesus-lapsen tulemisen niin sanottua kirkkautta ja iloa. Kun katsotaan noita evankeliumia, niin Matteus ja Luukas kertovat, mitä jouluna tapahtui. Mutta tässä Johanneksen evankeliumissa ei ole ihan samalla tavalla. Matteuksessa ja Luukaksessa on tähti ja on paimenet ja seimi ja enkelit ja tietäjät ja Herodes siellä taka-alalla pätevillä. Ja ne ei paljonkaan selitä, mitä merkitystä niillä on meille. Johannes taas ei luettele tapahtumia ollenkaan, mutta selittää joulun syvemmän merkityksen. Ja jos me katsotaan vain yhtä jaetta tänään tästä päivän tekstistä, eli sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Me saimme katsoa hänen kirkkautta, jonka Isä ainoalle pojalleen antaa. Ja keskitytään ihan vain muutamaan sanaan. Ensinnäkin tietysti tähän sanaan, sana. Ja sitten tuli lihaksi, liha. Ja sitten asui keskellämme. Ja mitä se kirkkaus oikein tarkoittaa? Se kuulostaa joskus semmoiselta hebrealta, että mitä ihmettä siinä tapahtuu. Ja Uudessa testamentissa, uudessa käännöksessä, mikä on 2020 niin kuin julkistettu, kai se on joku esiversio, ja siinä sanotaan, että Kristus tuli ihmiseksi ja eli meidän keskellämme, ja me katsoimme hänen kirkkautta, jonka ainoa poika Isältä perii. Poika on täynnä rakkautta ja totuutta. Mutta jos katsotaan nyt ensiksi toi sana. Siellä on jossain joku kaupunki nimellä tuolla Lähi-idässä, mikä on sana. Mutta ilmeisesti ei ole tämän sanan kanssa mitään tekemistä. Jos me aletaan tätä purkamaan, niin ensimmäisenä sana, käytämme sanoja puhuessamme. Minäkin käytän nyt sanoja. Mietitäänpä, että voimmeko sanoa tuntevamme toisen ihmisen puhumatta hänelle, vaihtamatta ajatuksia sanoilla, kuuntelematta hänen sanojaan, mitä hänellä on mielessään, tietämättä, mitä hän todella ajattelee. Otetaan esimerkki, että me asutaan tuolla Kolaroissa ja kadullamme on 64 taloa. Olen nähnyt näitä kadun asukkaita, niiden talojen asukkaita usein, joitakin heistä jopa joka päivä. Ja näkemäni perusteella tiedän, millaisessa talossa he asuvat, miten taloa ja pihaa hoidetaan ja minkälaisessa kunnossa se piha on, tai miten ruoho leikataan vai onko se leikattu. Ja jotkut heidän autoistaan tai työvaatteistaan kertovat edelleen, mitä he tekevät.
heidän niin kuin töissään. Heidän lastensa, heidän koulupuvut kertovat meille, missä koulussa he mahdollisesti ovat. Ja jopa tapa, jolla heidän koiransa haukkuu, käykö se kiinni nilkkaa vai tuleeko se silitettäväksi, niin pystytään kertoa jotain sen omistajasta. Voin siis sanoa, että voi katsomalla oppia tuntemaan, tietämään heistä aika paljon. Mutta jos en ole koskaan puhunut heidän kanssaan, tai he eivät ole puhuneet minulle ja minä kuunnellut, en voi sanoa tuntevani heitä. Tai että olen edes tavannut heitä kunnolla. Tai he minua. Voisin sanoa, että vain puheen ja sanojen avulla voimme välittää todellisen persoonallisuutemme, minkälaisia me olemme. Eikä toista ihmistä ei voi tuntea puhumatta, keskustelematta ilman sanoja. Johannes alkaa joulukertomuksensa ensimmäistä jakeessa, että alussa oli sana. Sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Jo alussa sana oli Jumalan luona. Kaikki syntyy sanan voimalla. Mikään, mikä on syntynyt, ei ole syntynyt ilman häntä. Mutta jos me ajatellaan, mitä se sana on, voidaan korvata se sanalla Jeesus. Alussa oli Jeesus. Jeesus oli Jumalan luona ja Jeesus oli Jumala ja niin edelleen. Siis Johannes aloitti sen evankeliuminsa ilman paimenia, ilman enkeleitä, ilman tallia, ilman seimeä, ilman Joosefia ja Mariaa, ilman sitä pientä ryppyistä vastasyntynyttä Jeesusvauvaa. Toisin sanoen, aivan alussa, ennen alkua, tai jopa ennen alun alkua, tai ennen ajan alkua oli jo Jeesus. Jeesus oli Jumalan luona ja Jeesus oli Jumala. Jeesus on Jumalan sana. Voit oppia tuntemaan Jumalan sanan Jeesuksen Kristuksen kautta. Aivan kuten kerroin kadullamme elävistä ihmisistä, voit tietää Jumalasta melko paljon. Voit uskoa Jumalaan. Voit jopa tehdä asioita, joiden uskot Jumalan haluavan sinun tekevän. Mutta tunteaksesi hänet tarvitset Jeesusta. Jeesuksesta sanasta näemme kuka ja millainen Jumala on. Jumala tuli historiaan hyvin todellisena, historiallisena henkilönä, Jeesuksena. Historioitsijat tietävät, että Jeesus-niminen henkilö varmasti tepasteli siellä jossain Lähi-idän, siellä nykyisen Israelin alueella 2000 vuotta sitten. Valitettavasti, vaikka he tietävät hänestä paljon, monet heistä eivät tunne häntä. Ja se on vähän sama monien meidänkin kohdalla. Jeesus itse sanoi, että joka on nähnyt minut, siis Jeesuksen, on nähnyt Isän. Sitten sana tuli lihaksi. Alkuperäinen kreikankielinen sana tekstissä on logos. Se on tuttu meille kaikille jossain mielessä. Josta on tullut tämmöinen lainasana kuin logiikka meidän kieleemme. Se on semmoinen juurisana monelle asialle. Ja mitä se mahtaa tarkoittaa? Tarkoittaako se, että Jumalan logiikka näkyy Jeesuksessa? Logiikkaa käytetään yleisesti väittelyissä väitteiden todistamiseksi, mutta Jumala ei antanut meille mitään abstraktia logiikkaan perustuvaa väitettä, vaan hän antoi meille todellisen historiallisen henkilön, sanan, joka tuli ihmiseksi keskuuteemme. Voimme tarkastella tätä henkilöä, mitä hän teki ja mitä hän edelleen tekee. Mitä tapahtui hänen elämässään, millainen hän on,
mitä hän sanoo sinulle tai mitä hän vastaa sinulle, kun puhut hänelle. Voimme oppia tuntemaan hänet hänen sanansa kautta ja puhumalla hänelle rukouksessa. Mutta otammeko hänet vakavasti? Haluammeko todella oppia tuntemaan hänet? Joulun sanoma ei ainoastaan kerro meille, että Jeesus oli sana, vaan että sana tuli lihaksi. Eli Jumalasta tuli ihminen. Tämän maailman luojasta tuli pehmeää ihoa, lihaa, kovaa luuta. Hänellä oli sydän, joka pumppasi verta ruumiissa aivan kuin meilläkin. Hänellä oli tunteet, tahto ja mieli, aivan kuten meilläkin. Jumalasta tuli ihminen, aivan kuten mekin olemme. Hänestä tuli haavoittuvainen ja kuolevainen, jopa tapettava tai murhattava, aivan kuten kuka tahansa meistä. Minun vaimoni Seija ja minä olemme viettäneet paljon aikaa Etelä-Amerikassa. Siellä näimme useita kertoja uutisia sanomalehdissä ja televisiossa murhista tai muusta väkivallasta, joka kohdistui viattomiin ihmisiin suuren kerrostalokaupungeissa tai niiden kaduilla. Ja sama voisi ihan hyvin tapahtua ja varmaan tapahtuu täälläkin, kotikaupungissammekin. Uutistoimittajat kiinnittivät erityisesti huomiota siihen, että vaikka uhri huusi apua pitkään, kukaan ulkopuolinen ei puuttunut asiaan. Pimeän aikana ikkunoissa syttyi valoja ja päitä näytti kurkistelevan ulos, mutta kukaan ei tullut kadulle auttamaan. Miksi? Koska he pelkäsivät. Koska he olivat haavoittuvaisia. He pelkäsivät, että hekin voisivat joutua väkivallan uhriksi tai kohteeksi ja seurauksena mahdollisesti jopa tapetuksi, tulla murhatuksi, menettää henkensä. Mutta Jeesus kirjaimellisesti tuli alas. Joululla on meille todellakin radikaali sanoma. Kun Jeesus kuuli avunhuutomme, hän tuli alas. Hän ei vain katsonut tilannetta siellä ylhäältä taivaan ikkunoista tai pilven reunalta, kuten joskus kuvittelemme, vaan sana, Jumala, tuli ihmiseksi keskuutemme. Hän teki itsestään haavoittuvan. Hän ei tullut tänne alas vain ajatellen, että hän vaarantaisi henkensä. Voitaisiin sanoa, että hän tiesi jo etukäteen ennen maailman luomista, kun hän oli luomassa maailmaa, että hänen tulonsa tänne maksaisi hänen henkensä. Hänet tapettaisiin. Että hänet teloitettaisiin ajassa ja historiassa. Mutta hän, maailmankaikkeuden luoja, tuli tänne alas, koska hän kuuli avunhuutomme. Hän näki avuttomuutemme, hätämme. Vaikka hän tiesi, millaisia me olemme, hän tiesi, että me emme itse voi pelastaa itseämme. Hän tuli alas sieltä taivaasta meidän keskellämme. Kristus tuli ihmiseksi. Ja eli keskuudessamme 33 vuotta. Hän ymmärtää sinua, koska hän on kokenut saman kuin sinä. Hän tietää sinusta kaiken, ihan kaiken valitettavasti. Hän on, Raamatussa sanotaan, ihana neuvonantaja. Varmasti me kaikki tiedämme kokemuksesta, että parhaat ystävät, lohduttajat, veljet ovat ihmisiä, jotka auttavat meitä kamppailuissamme ja vaikeuksissamme, haasteissamme. Ja jos he ovat kokeneet sitä samaa, he ovat parhaita neuvonantajia meille.
Hebrealaiskirjeessä sanotaan, että niinpä hänen oli tultava joka suhteessa veljensä kaltaiseksi, jotta hänestä tulisi armahtava ja uskollinen ylipappi ja hän voisi Jumalan edessä sovittaa kansansa synnit. Koska hän itse käynyt läpi kärsimykset ja kiusaukset, hän kykenee auttamaan niitä meitä, joita koetellaan. Tässä tulee kysymys, että oletko sinä kohdannut kiusauksia? Hänkin kohtasi. Onko sinut petetty? Hänetkin on petetty jopa hänen lähimpiensä taholta. Omat opetuslapset. Oletko sinä kärsinyt epäoikeudenmukaisesti tai viattomasti? Hänkin kärsi täysin viattomana. Oletko tuntenut kipua ja tuskaa? Hänkin koki kipua ja tuskaa. Oletko ollut yksin? Hänenkin täytyy olla yksin. Onko sinut hylätty? Hänetkin hylättiin. Jopa Isä Jumala hylkäsi hänet. Oletko sinä kohdannut kuoleman? Hänkin kohtasi kuoleman. Voit mennä hänen luokseen, hänen hoiviinsa. Voit luottaa häneen. Voit mennä hänen luokseen sellaisena kuin olet. Virressä 510 laulamme, että sinä Jeesus ymmärrät parhaiten. Kuinka totta se onkaan. Mielenkiintoista kyllä, että Johannes käyttää sanaa asui tässä lauseessa. Siinä on ihan erityinen sana, jota ei oikeastaan voi kääntää englanniksi tai suomeksi tai mihinkään latinapohjaiseksi kieleksi. Mutta se voitaisiin jotenkin kääntää sanoilla, useammalla sanalla, että asui majassa, levitti telttansa, majansa, suojansa, pystytti telttansa, oli ilmestyksen maja keskuudessamme. Johannes käytti tätä sanaa tietoisesti, koska se yhdisti sanan asui vanhan testamentin ilmestysmaja, jossa Jumalan kirkkaus näkyy ja asui. No mitä merkitystä tällä kirkkaudella sitten on? Kuvittele tilannetta, kun israelilaiset olivat siellä erämaassa ja Mooses veti sitä roikkaa siellä perässä. Ja tässä tilanteessa Mooses pyytää Jumalaa, näytä minulle kirkkautesi. Ajatellaan sitä, millaisia Jumalan tekoja, voimaa ja suuruutta Mooses oli siihen mennessä nähnyt. Ihan muutama niin muistetaan, että Jumala oli alun perin kutsunut nuorekkaan 80-vuotiaan, mutta turhautuneen Mooseksen johdattamaan näitä vähän känkkäränkkä israelilaisia luvattuun maahan seuraavaksi 40 vuodeksi. Tai alun perin se ei pitänyt olla 40 vuotta, vaan muutama viikko. Jumala käytti vitsauksia suositellakseen itsepääsen Faaraon sallimaan israelilaisten lähteä Egyptistä. Ja Jumala johdatti Israelin 12 heimoa päivällä pilvenä ja yöllä tulipatsaana kohti sitä luvattua maata. Jumala halkaisi Punaisen meren, jotta kaikki israelilaiset voisivat ylittää meren ylittää tai alittaa kuivin jaloin. Jumala ruokki israelilaisia mannalla ja viiriäisillä erämaassa. Eikö se vähän uskomatonta, että Mooses vielä kaiken tämän kokemansa jälkeen kysyy, että anna siis minun nähdä sinun kirkkautesi. Tuossa psalmissa 119, minkä Daavid on kirjoittanut todennäköisesti, niin siellä hän sanoo jotain, mikä ehkä aukaisee, mitä Mooseksella oli, mistä tästä oli kyse. Siinä Daavid kirjoittaa, että kun sinun sanasi avautuu, se valaisee tyhmänkin ja saa siitä ymmärrystä. Niin kuin janoinen kaipaa huohottaen veden äärellä, minä ikävöin sinun
käskyjäsi, sinun sanasi. Nykyään me voimme nähdä kirkkauden, koska Jumalan kirkkaus näkyy Jeesuksessa. Tai voidaan sanoa, että Jeesus on Jumalan kirkkaus. Hebrealaiskirjeessä sanotaan että selvästi, että poika on Jumalan sädehtivä kirkkaus. Eli me nähdään se kirkkaus siellä. Nyt on sitten kysymys, miten se kirkkaus näkyy meissä. Kuinka me voimme nähdä sitten tuon kirkkauden? Vaikka Mooses ei voinut edes katsoa sitä tai koskettaa sitä, kun olemme kokeneet epäoikeudenmukaisuutta tai elämän epäoikeudenmukaisuutta toisten ihmisten tai ihmisen sanoissa tai teoissa. Väliin on tullut jotakin pimeää, vaikeaa, tulee semmoinen kiipeämätön muuri tai läpipääsemätön kuilu. Sanomalla tai pyytämällä anteeksi ei sitä kuilua suljeta tai pureta. Jotain on tapahduttava, jotain on tehtävä. Mutta tuo kahden ihmisen välinen muuri ei ole mitään verrattuna siihen muuriin tai kuiluun meidän, koko ihmiskunnan ja Jumalan välillä sen vuoksi, mitä olemme tehneet Jumalalle, luomakunnalle ja mitä me olemme tehneet sekä teemme toisillemme. Olemme osa tätä Jumalan luomakuntaa. Jotain oli tapahduttava tämän korjaamiseksi ja sitä me nyt juhlimme jouluna. Sana tuli lihaksi. Jumala tuli keskuutemme. Jumalasta tuli kosketettava, halattava, semmoinen ryppyinen, puolustuskyvytön, pikkuinen vauva. Haavoittuvainen, mutta jossain mielessä turvallinen. Hän tuli kuolemaan ristillä, maksamaan velkamme, jota emme itse pysty maksamaan omilla teoillamme. Hän tuli murtamaan muuria meidän ja Jumalan välillä. Jeesus tuli historiaan ja Jumalan kirkkaus voi täten tulla suoraan elämäämme. Jumalan kirkkaus, joka muuttaa elämäämme, voi tulla luoksemme. Ilman sanan tulemista lihaksi, ilman Jumalan tulemista ihmiseksi, ei olisi kristinuskoa. Ensimmäisenä jouluna saimme ainutlaatuisen joululahjan. Miten me reagoidaan tähän joululahjaan? Emmekö avaa sitä? Viemmekö sen takaisin kauppaan ja vaihdamme sen johonkin meidän mielestämme parempaa? Vai iloitsemmeko tästä lahjasta? Vastaus riippuu varmasti siitä, ymmärrämmekö sen lahjan arvon, sen lahjan ainutlaatuisuuden, iankaikkisen elämän. Se on paras joululahja, jonka kukaan voi meille antaa. Se on tosi tai todellinen lahja. Eli ottakaamme vastaan sana ja antakaamme sanan muuttaa meitä. Tutustukaamme Jeesukseen, Kristukseen henkilökohtaisesti. Älkäämme perustelko tietojamme ja tuntemuksiamme hänestä siihen, mitä nähdään televisiossa tai Facebookissa tai TikTokissa tai siihen, mitä maailma sanoo. Daavid sanoi Psalmissa 119, se tunne, mikä minä sanoin jo aikaisemminkin. Kun sinun sanasi avautuu, se valaisee, tyhmäkin saa siitä ymmärrystä. Niin kuin janoinen kaipaa huohottaen veden äärellä, minä ikävöin sinua. Siinä tämän päivän tekstissä luki, että siinä on Jumalan rakkaus. Se ilmestyy meidän keskuutemme. Että hän lähetti ainoan poikansa maailmaan antamaan meille elämän. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me olemme rakastaneet Jumalaa, koska emme siihen täydellisesti pysty, vaan siinä, että hän on rakastanut meitä ja lähettänyt poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Älä siis katso mitään elämässäsi ajatellen, ettei se voi koskaan muuttua tai kukaan ei voi sitä muuttaa.
joulu ja pääsiäinen tarkoittavat sitä, että mikä tahansa voi muuttua sinunkin elämässäsi. Ja se todellinen jouluilo on sitä, kun ääretön tuli äärelliseksi, ryppyiseksi vauvaksi keskellemme, jotta meillä jokaisella olisi iankaikkinen elämä. Aamen. Ja nyt jos tässä kun on istuttu näin pitkään,